Udo ja Mikko Karjalainen Hikistä. Valmistautuvat 317, Mutka ja Kirsi, 318, Viira ja Silja sekä 320, Puuma ja Anna. Ja kaikilla kolmella radalla tuo kärkipaikan pitäjä on pysynyt samana. Maksiradalla vielä kärkeä pitää Nilja ja Juha Oranius. Citybergeistä tuloksella -5,62. Mediradalla Espanjan vesikoira Loukku ja Mirja Rainoja tuloksella -10,31. Ja Milliradalla Sherlanin lammaskoira Peppi ja Hanna-Leena Väkäjä Alkimista tuloksella -10,74. Miniradalta poistui juuri Sari Chedi. Se tarkoittaa sitä, että lähtövuorossa